Ja hyvät päivät sinne vaan kaikille. Minä olen JKKAM ja tämä on Minecraft Let's Play. Ja sekunti, täytyy tarkistaa vielä asetukset. No nyt on oikeat asetuksetkin, vaikeasta se on hardille ja kaikki on kunnossa. Eli viimeksi jäi siihen, että tämän kaivaminen ei... Tai jäi kesken ja sitten tähän mietin semmoista puufarmia. Mutta sitten mä mietin kanssa, että mitä mä voisin tehdä niin kuin minun kanavan tilaajille. Eli tai löysin semmoisen tämmöisen Let's Playten tekijän, joka niin kuin jokaiselle tilaajalle laittaa. Sillä oli semmoset isot monsteri, niinku zombi ynnä muut semmoset villasta tehyt semmoset patsat, johon se sitten laittoi kaikkien tilaajiensa nimet ja näin. Ja sillä tuolla kiitti niitä. Niin mä ajattelin, että en todellakaan halua lähteä kopioimaan tai muuta, mutta joku semmonen vastaava olisi kiva. Mä ajattelin, jos mä jonnekin semmoisen melko aukealle alueelle lähtisin niinku tekemään semmoista metsää, että jokaista tilaajaa kohin laittaisin aina yhden puun ja sitten mä laittaisin siihen puun kylkeen niinku nimeen. Ja mulla nyt ei vielä tietenkään oikein puuta, 21 tainta ois. Että. Paneemaalia en hirveesti saa vielä. Jos mä nyt vaikka aloittaisin sen projektin, kun mulla nyt on valmiiksi tota jotain 50 tilaajaa. Moni niistä nyt ei varmaankaan ole tullut tämän Minecraftin perusteella, mutta kuitenkin jokainen on tietysti yhtä tärkeä, että totta kai mä kaikille haluan sen puun pystyttää nyt ja tota, toivottavasti nyt kukaan ei tämän takia tätä tilausta peru, koska mulla nyt oli niinku ennestään tällä kanavalla, mulla on kaikkea randomia tota elämän varrelta jotain videoita ja jotain muita vanhoja pelailuvideoita, niin niiden pohjalta on varmaan tullut suuri osa näistä tilauksista, koska näillä ei hirveästi katsoja tai katsontakertoja ole näillä Minecraft-videoilla, mutta se ei haittaa, mä kaikille tasapuolisesti haluan sen tehdä ja tota, tämä mulla oli vielä mielessä tähän liittyen. Niin mä voisin aloittaa nyt silleen niinkun vaikka kun 9 paneemaalia nyt sattuu olemaan, niin 9 ensimmäistä ja siellä listalla valmiina olevia mä en voi missään tietysti, mä laitan ne siinä järjestyksessä missä ne siellä YouTubessa minulle näkyy. Ja sit jatkossa mä voin pistää ne niinkun järjestyksessä, että jos tilaajia tulee. Ja paras paikka voisi olla ehkä ihan vaan tuossa. Tuossa on tätä aukeita aika paljon, niin tehdä semmonen tilaajametsä. Kiitokseksi kaikille tilaajille. Koska se on tosiaan tärkeetä. Kiva nähdä aina, että joku tota tilaa tämän kanavan ja tuota, seuraa näitä videoita. Pikku hetki, huomasin yhden jutun. Ja täällä taas piti tosiaan pelirepootata erinäisistä syistä, mutta nyt ollaan takaisin ja juttu jäi kesken vähän.
Tai no oikeastaan ei se itse juttu jäänyt kesken, mutta tuli meille myös semmonen, mistä piti puhua, eli tuota, siitä, että mä vähän huijasin teitä, kun alussa puhuin siitä, että 15 minuutin osat on parhaita, koska nyt kun tuossa mietin ja tein noita moniin pelailuitakin, niin mä laitoin jo pitkänä pätkänä, niin mä huomasin, että se on kaikin puolin parempi ja varmaan katsojillekin parempi, että mä teen niin kuin vähän pitempiä pätkiä ja sitten, mutta en kuitenkaan mitään tunnin yhtä pitkä pätkä, että semmonen noin puoli tuntia, 40 minuuttia, että sen, sen sitten jaksaa myös katsoa, ettei se nyt mene sitten niin pitkäksi, että sitä ei ihmiset jaksa katsoa, mutta se on joitakin syitä, miksi se on niin kuin parempi. Se 30 minuuttia. Jos mä mietin, että mä vaikka laitan jonkun intron videoon, niin sit se tulee siihen ekaan videoon. No okei, ei se haittaa, mutta jotenkin se on vähän erikoista. Plus, että no joo, en mä nyt oikein tiedä, mutta mä nyt tulin kuitenkin siihen lopputulokseen, että tää voisi olla erinäistä syistä parempi. Ja mäpäs hain, että katon ton listan noista tilaajista, niin mä laitan siksi aikaa pauselle. No niin, eli tästä lähtee ensimmäinen puu. Ja sit mä tajusin, että multa puuttuu kyltit. Joten niitä täytyy tehdä. Kotihan onkin tuolla päin, eikä tuolla minne olin lähössä. Ei mennä hyppimisestäkään tullut mitään. Tuolla on puuta. Mä nyt muuta oikeastaan kyltteihin tarvii kai kuin puuta. Elikkä plänkkejä. Sitten 9 tikkua. Noin. Noin. Kyllä. Jep. Elikkä nyt on kyltit. Ekasta puusta. Ai. Tuli kyllä vähän matala, mutta ei anneta se haitata. Eli ekana meillä on 626 nikke. Vielä jos soihdun tuohon. Noin, kiitoksia sinulle. Sitten seuraava puu. Laitetaan vaikka 4 väliä. Oikeastaan olisikohan parempi, jos se olisi säännöllisesti, vaan että se olisi vaan semmonen niinku metään näköinen, että ne on miten sattuu ne puut. No ehkä tässä tapauksessa säännöllinen on parempi. Tai no ei se kyllä mikään möttä sillä ole. Nyt tehdään nyt tilaaja metsä, eli laitetaan vaikka tuo, minne sattuu vähän. Ja nyt tuli vähän korkeampi puu. Helpompi kirjoittaa. Seuraavana on JA19KA. Ei 10, vaan 19. 19, noin, kiitoksia. Ja sitten laitetaan vaikka tuohon. Sitten tulee, nää ei ole siis minkälaisessa järjestyksessä tietenkään, että paremmuus tai muussa, kun mä otin vaan ne sieltä mun listasta siinä järjestyksessä, mitä ne oli siellä. Eli nää ei ole myöskään siinä järjestyksessä, että kuka on näistä ollut ekaa tietääkseni. Dar Brad V2. Noin. Kiitoksia sinullekin. Sitten
Laitetaan vaikka tänne. Siitä tuli aika jättimäinen puu. Ja se on omistettu kellekäs mullekaan kuin Lexaboyle. Kiitos vaan Lexaboylekin. Ja sitten... Oho. Onpas ikävän pieniä puita. Seuraavana on Sterrix 1. Kiitokset sinnekin päin sitten. Tähän vaikkapa. Miina pommi 100. Siinäpä on hieno nimimerkki myös. Hieno. Laitetaan soihdut jokaisen myös, että tulee vähän valoa. Ja sitten oikeastaan olisi myös voinut laittaa numerot. Voisi laittaa sitten siitä eteenpäin, kun alkaa tulla numerojärjestyksessä, niin numerot. Sitten tietää vaikka, että kuka esimerkiksi tuhannes, vaikkakin. Siinä on se huono puoli, että... Tätä tuhannes, mitä mä puhun, en mä tiedä. Tuskin mulla koskaan tulee edes tuhatta olemaan, mutta siis se nyt oli vähän semmonen heitto, semmonen esimerkki. Että siitä sitten näkisi, mutta siinä on se huono puoli, että kun varmaan niitä myös lähtee niitä tilaajia, niin mulla nyt periaatteessa olisi niinku tuhannes tilaaja, mutta sillä hetkellä kuitenkaan ei tuhatta oo, olisi. Siis nyt jos niinku hypoteettisesti ajatellaan niinku esimerkkinä. Mutta seuraavana aijaa 77. Seuraavana kiitokset sinnekin. Ja sitten... Tuosta tuli kyllä valtava tuosta puusta. Tehdään nyt sen täys tasan alusta. Tuo on vettä. Ennäks on lähtenyt tutkimaan, olisiko siellä mitään mineraalia, mutta... Tähän tulee... Seuraava puu. Puuhun tulee nimi Dude se 97X. Kiitokset vaan sinullekin, taitaa olla tällä hetkellä yksi aktiivisimmista ainakin kommentoijista. Ja ja vielä yksi puu. Laitetaan se nyt tähän vähän korkeammalle, mutta se ei tarkoita niinku, että se olisi ylempi arvonen tai mitään semmoista. Ja siihen tulee Kase Iho Fani. Ja kiitokset sinnekin. Elikkä tällä idealla... idealla tosiaan ajattelin niinku ihan mielenkiintoista sillä tavalla katsoa, että mitenkä ison metsän mä tähän sitten mahdollisesti saan. Että nyt mulla on, onko mulla nyt 52 niin kuin valmiina, että niistä nyt tulee jo ihan jonkinlainen. Että, mutta että jos saatais sitten kasvatettua sitä metsää silleen jonkin verran edes. Tiedä, vaikka joskus saatais 100. No, ehkä sekin on jo yliarvioitu. No joo. Mutta joo, sitten seuraavalla kerralla tai jossain vaiheessa tosiaan laitan lisää, kunhan esimerkiksi on boneemia, eli voisin niitä laittaa tietysti kasvamaan, mutta sitten mä jätän tällä kertaa muuten tähän, koska tosiaan ei ole boneemia ja ei nyt tämä tarkoitus kaikki ollut aika ollut tähän mennä.
Vähän liiankin harvaa alkaa tulla näitä. Noin, nyt on siinä taimet oottamassa. Toivottavasti mä sitten näen, että missä on. Näen mä tosta soidusta. Tai näen mä kyltistäkin, mutta sitä ei ole niin vaikea huomata. Tai sitä ei ole niin helppo huomata, mitä mä nyt taas sekoilen. Mutta. Sille puufarmille voisi kanssa alkaa tehdä tiloja tohon. Ja tota voisi jatkaa. Mut toisaalta mä haluaisin myös joskus saada nämä portat valmiiksi ja se tarvis mäntypuuta. Ja mä mietin, että pitäisikö mun lähteä nyt vähän tutkimusreissulle. Jäikö mulle nyt puuta, niin mä teen veneen, miekka, kirves, sit mä otan vähän rautaa mukaan ja noita mulla on mukana. Ja mitäs muudaa. Puutakin on tarpeeksi mukana oikeastaan ja tän varalta osaan tänne ja hiiltäkään en noin paljon tarvii. Tuolla on koivun taimia ja jungletaimia. Tässä näkee yksi seedi kädessä. Täällä onkin kasvanut. Niin ruokaa on tosiaan puuttukin. Eli jos saatais tästä vähän leipuskia, niin ei pääsis nälkä yllättämään. Miksi mä hiippailen tuossa vieläkin? Mä en edelleenkään sisäistänyt tuota, että siinä voi vaikka juosta. Mutta mulla ei täällä varmaan ruokaa. Mulla on tämmöstä ikävää mömmöä. Mä en halua sitä syy. Voisi ottaa tuo mukaan varalta. Mä edelleen ihminen. Muistaakseni viimeksikin ihmettelin, että mistä mä oon saanut noin paljon nuolia. Kai ne tuli sieltä seikkailulta. Tai kyllä mä teinkin niitä jonkin verran silloin joskus. Mutta nukuu taas nyt. Ei nyt niin seikkailun kannalle lähetä. Että yöllä lähettäisi nyt ton. Mä ihmettelin, missä tuo kanaa koko ajan vispoo, mutta sit mä muistin, että siellä maalla ja minä sen yhden tai sen lattialle piilotin. Täälläkin on yksi vilja vielä. Viljami. Näistähän myön tehdäänkin, en jaksa enää mennä takaisin ylös, mutta mä teen. Tarvin kuitenkin vielä tommosta, niin tehdään vielä leipäkakut. Niin kuin minun mummo tapaa sanoa leipää jostain syystä leipäkakuksi. Kai se on joku vanha ajan tapa. Hetkinen, tässä näin lähellä onkin näkee myös kleit. Saahan myös tiiliä tehtyä. Se ei ole huono juttu se, vaikka en ole vielä oikein ikinä tiilistä mitään kovin hienoa saanut rakennettua. Mutta en ole toisaalta yrittänytkään se ennen 1.8. Pätsiäkö se oli, milloin ei ollut soita, niin se oli niinku harvinaista, mutta sitten soitten jälkeen, niin sit soilla sitä on ihan melkein joka paikassa. No en mä kyllä kovin pitkälle tällä veneellä päässyt, että pääsisiköhän tänne suuntaan. No, näyttää vähän ikävälle, mutta jos taas joki, niin se jatkuisi. Tänne. Hyvä. Ja sitten taitankin päästä aavalle ulapalle, jota en kyllä sitäkään ihan haluaisi. Mä kanssa nyt ajattelin, että tuota pitäisi ruveta miettimään jotain aina semmosia puheenaiheita näihin videoihin, että sitten olisi puhuttavaa. Mä en nyt halua ruveta mitään ihan elämänkertaa puhumaan, mutta miksi ei nyt jotain isompia asioita tietysti oikeastikin elämästä, mutta mielestäni niin enemmän Minecraftin parista. Mulla on sen verran voin paljastaa, että itse asiassa on suunnitteilla semmonen suomalainen Minecraft
semmoinen nettisivu, koska tosiaan tykkään nettisivuja tehdä ja en ole pitkään aikaan tehnyt, niin ja innostuin Minecraftista tosiaan melko paljon nyt, niin ajattelinpa, että miksi mä sitten tee semmoista sivustoa, vaikka niinku ihan omaksi huvikseni, niin ainakin alku ajattelin sen niinku tehdä. Osoitetta mä nyt en vielä sanoa, koska ne on pahasti kesken, mutta niin, ei sitten sen enempää. Se näkee sitten myöhemmin, mutta täällä ei näytäisi olevan kuin aavikkoa jostakin kumman syystä. Aavikolta ei varmaan paljon mäntyä löytä. Pitäisi löytää lumialue. Mä en niin kuin toisaalta hirmu kauaksi haluaisi nyt eksploraata, koska se ensinnä lisää mapin kokoa, joka nyt ei tässä haittaa. Mutta se myös aiheuttaa sen, että jos nyt jossain uudessa patchissa sattuu taas käymään niin kuin junglen kanssa, että tuleekin joku uusi biome, niin sitten pitää mennä jonnekin älyttömän kauaksi, että löytää semmoisen. Ja se ei ole kiva juttu ollenkaan. Ja siksi mä ainakin mielellään tekisin niin, että jos mä jonnekin päin tutkin mappia, niin mä tekisin esimerkiksi sinne samaan suuntaan. No nyt mä oon kyllä, mä sen vastakkaisen suuntaan ja kävin aikaisemmin, nyt mä periaatteessa oon kyllä jo ihan eri suunnassa, mutta sieltäpä ei näyttänyt silloin mäntyä löytyvän, niin en nyt viittinyt sitten uudestaan sinne lähteä, kun ai, noihin ei passa törmätä. Tekis mä pysähtyä ja ottaa nuo välipalaksi, mutta en tai jaksa. Täällä on jotain ihme purkelmia. Toivottavasti ei mikrofoni kuulunut kovin pahasti, kun osuu tuo juomalasi hipaus mikrofoni. Toivottavasti ei kuulunut mitään älytöntä meikkalaa, joka tappaisi kuulokkeiden käyttäjät. Mutta ei nyt näytä kyllä muuta kuin viidakkoa. Onko mä nyt jonkinlainen tyyppisellä saarekkeella? Tänä on sinne toiseen suuntaan kyllä ihan mannerta, mutta tänne päin näyttäisi olevan vaan ensin tämä viidakko ja sitten tämä valtameri. Mä nyt kierrän ympyrää, jos mä nyt on ihan en ole ihan kartalta tippunut, niin minun koti pitäisi olla tuolla päin. Koska mä lähdin niinku kiertämään tätä junglea ympäri. Mikäs tuo noin junglepuuhan se oli? Mä ajattelin, mikäs pilari siellä on. Huonolta kyllä näyttää. Aika isoja nämä viidakot. Täällä mahtuu 30 tartsania vähintään tämmösen yhteen viidakkoon, jos ei enemmänkin. On sen verran kokonaan. Korkeuttakin on noilla puilla ihan miehekkäitä määriä, mutta tuolla on zombi. Hei. Se ei välitä minusta. Forever alone. Aha, siinäkin on aiku hieno paikka. Mutta ei täällä oo kyllä missään mitään muuta kuin tätä viidakkoa. Mikähän onko tässä ravi? On, näyttäisi olevan raviin. Erikoisessa paikassa. Täällä on saari, sielläkin on viidakko. Siis mikä on tämä viidakon koko? Voi hyvänen aika sentään. Tätä läpi mitään muuta kuin viidakko. Yökin tulee varmaan ihan kohta ja joo, no ei minun auta kuin lähteä takaisin. Pitäisköhän mennä maata pitkin, mutta löydänköhän mä kotiin. Joo, en mä kyllä löy.
Ajattelin, en nyt viitin hirveästi käyttää noita koordinaattejakaan silleen, koska ajattelin pitää tämän single playerin niin semmosena legaalina kun vaan pystyy, että mieluusti vältän kaikkia tommosia ei varsinaisesti peliin liittyviä juttuja, että tuohonkin käyttöön pitää hommata kompassi. Koska kompassissahan ei ole mitään hyötyä, jos mä alan katselemaan jotain koordinaatteja. En mä itse asiassa nytkään vaikka vilkasin, niin ei se ollut varma, että mikä on oikea suunta. Mutta parempi olla vaan vilkasen, mutta ei koittaa muistella, että mistä mä tulin, kun tää rantaa mä kierrisin tänne, että toivotaan, että päästäisiin takaisin, kun tästä nyt takaisin mennään. Mutta ehkä tämä nyt ei ole mitään mielenkiintoista katsottavaa, joten mä joko poistan tämän pätkän tai sitten mä nopeutan tätä. No niin, aiku on kaunis auringonlasku ja seikkailija Jikka on palaamassa takaisin kotipesään, lämpimään turvalliseen kotiin, jos osuu tuosta kapeasta salasta. Hyvin osuu, hyvin osuu. Minä nyt vanha seilaa ja onhan minulla sentään merimiespuku ja kaikki, niin pitää nyt tommosesta mahtua. Mutta yö alkaa kyllä, siellä jää zombit rellestää täyttä häkkä ja endermanit. Mitenkö ne nyt on jo tähän aika pistänyt partyt pystyyn, onhan siellä tietysti creeperikin. Ai, joku jo ampuu minua. Tästä veneestä ei kuulu minkäänlaista ääntä. Toivottavasti kukaan ei oota minua tuossa rannalla. Ei ainakaan näe kiiluvia silmiä. Näkyy kiiluvat silmät, mutta ei endermani. Ei, no niin, nyt tultiin perille. Ei kun sauna lämpi ja mä sanoin joku vanha entisajan navigaattori. Se oli aina hyvä, kun tultiin. Ai. Mistä se on? Kun pääs aina määränpäähän, niin nykyisin ei sanoo jotenkin tylsästi vaan, että no niin, olet saapunut päämäärään. Mutta ennen sentään siinä oli se melko kuuluisakin joku tyyppi. En muista hän sen nimeä nyt, mutta oliko se Salovaaran Pentti vai mikä se nimi on, mutta se liikenne, joku liikennetyyppi kuitenkin, niin vieläkö se elää? Siis, toivottavasti se Salovaara elää, mutta tarkoitin lähinnä jousimiestä. Niin se aina sanoo siinä navigaattorissa, kun päästiin perille, että no niin, nyt tultiin perille. Ei kun sauna lämpiämään. Mutta ei siitä se enempää. Terveisiä vaan Salovaaralle, jos katselet näitä mun Minecraft-videoita. Tosta vähän herkkuja hyviä. Tietenkin jyviä. Vesiä syviä. Joo. Ei minusta ehkä runoilijaksi. Yksi luu lisää. No, mä en
keräsin tuohon lista 9 ensimmäistä, niin en nyt lähde tässä jaksossa enää niitä laittelee, että sitten seuraavaan kertaan jää. Nähdään kasvaa nyt aina heti, kun mä lähden tältä pois. Saahan lisää leipää. Noin. Mutta joo, se oli melkoinen hukkareissu ja siinä meni kyllä aika ruhtinaalisesti, että ehkä mä nyt en lähde sitten enää muulta suunnalta etsimään, vaan kaiveskelen tätä vähän tässä pois tähän osaan päätteeksi. En tiedä, ei tähän osaan nyt kyllä oikein mitään tullut, niin koitan nyt edes tätä kaivaa vähän auki, että saisi jotain tässäkin osassa tehtyä, koska no, tuo nyt oli aika turha, tuo äskenen reissu. Että eipä siitä varmaan kellekään mitään iloa ollut. Mutta. Tähän jos aloittais nyt sitten. Tekemään tilaa farmille. Joo. Ehkä mä en myöskään rupea laulamaan. Koska sitten ei oo sen jälkeen ei oo kivaa kello. Tähänkin pitäis saada valoa, olisiko kivaa semmonen tavallaan tämmönen välihirsi tai se meni väärään kohtaan ainakin. Tämmönen tavallaan vähän niinku hirren tyyppinen tähän molemmille puolille. Voisi olla ihan cool. Cool. Lamppuja eli soihtuja. Noin. Tosta ja ehkä joskus lamppuutkin. Ehkä vielä joskus. Tää tosiaan noin. Joo, kaikki näyttää olevan kunnossa. Ai ei tuota, ei tuota. Ai tuota. Joo, ehkä tämäkin pätkä menee poistoon kautta nopeutettuun.
tää on kyllä yksi huonoimpia puolia siinä, että tekee talon kallion sisään, pitää kaivaa ihan älyttömästi ja se ei myöskään oikein ole nautettavaa, että se menee tommoseksi offscreenaamiseksi sitten enimmäkseen, mutta mä nyt tänne tämä rupesin tekemään ja muuten kyllä tykkään asustella talon sisällä, mutta ehkä tämä nyt riittää niinku tältä illalta. Tässä alkaa kello jo lähestyä yötä ja pitäisi vielä editoida ehkä tänä iltana, koska ajattelin jo huomenna laittaa tämän sinne YouTubeen. Tai haluaisin. Niin tässä alkaa kohta tulla kiire. Niin joo, mutta tajusin just, että nuo ei oikein nyt käy tämän ympäryksen kanssa, että kumpikohan olisi parempi. Jotenkin tuo nyt on vähän minusta semmonen hienompi tähän valaistukseen, tää punainen. Mä vaihan nuokin punaiseksi, mutta mulla ei nyt tajua välttämättä olla tuolla sitä punaista puuta, mutta mä ajattelin nyt koittaa tähän puufarmiin laittaa ekaan puun. Annetaan nyt sille vähän tilaa, mutta mä veikkaan, että korkeus ei vielä riitä. Jep. Korkeus ei vielä riitä tässä. Että sitä pitää vielä myös laittaa korkeammaksi, mutta se saa jäädä nyt ensi kertaan. Tästä nyt saattaa sinne tubeen, ainakin tubeen puolelle tulla aika lyhyt osa, pahoittelen sitä. Mutta tarkoitus on tosiaan laittaa se yhtenä pätkänä jatkossa, niin se vähän on järkevämpi minusta loppujen lopuksi. Mieli muuttuu. Tähän mä patvan noita estokasin. Mä haen kyllä vielä tähän loppuun tuolta vähän junglepuuta. Tässä ei voi kiihyttää kunnolla. Junglepuuta, missä on sen hirren tai mikä se on, niin vaihto. Tää on mielestäni ihan hieno puu kyllä tässä, että mä haen tosta vähän kauempaa. Tästä. Hop! Noin. Keskeltä puuta nyt tämän kerran. Se ei kovin nätin näköistä oo, mutta tämän kerran nyt kun otetaan nopsaa tästä, noin riittääkin. Otetaan tuon tuolta, ettei jää tuonne tommoista ihan typerää lehdekettä. Ei lehdeke oo kyllä mikään sanaa varmaan. No, se on taas näitä minun keksimiä uusia sanoja. Lehdekettä. Ei oo vieläkään uutta patsia näkynyt, eikä... Häh? Tuonne on ilmestynyt parit kissat. Minun pihalle ihan. Ei tarvi edes ehtimään lähteä. 3 kissaa tai oselottia, jos nyt tarkkoja ollaan. Ihan kivaa, mutta ne kyllä varmaan häviää, niin kun mä... Tämä kalastaa voisin lähteä, mutta ei ainakaan tässä osassa lähetä kalaa. Koska... Nyt oli tarkoitus vaan kokeilla tätä, mutta mukava, että tulee tolleen pihaan oikein kulkukissat, mikään nää, niin sit saa helposti, paitsi että tuolla monain pelailussa, mitä on kokenut, niin ne ei oo kovin kivaa seuraa, koska ne niinku teleporttaa jostain syystä, en tiedä, onko se puki vai onko se kissojen ärsyttävä ominaisuus tässä pelissä, että ne teleporttaa, vaikka ei niinku mitään tarvetta tai mitään, niin ne niinku vaan yhtäkkiä tulee. Ja no, sä oot jossain kaukana kodista, jossain luolassa seikkailemassa, niin eikö sun kissa pamaha kohta paikalla. Se ei oo niinku, minusta se ei oo tarkoitettu. Tai tuntuu, että se ei niinku pitäis mennä
sillä tavalla, koska varsinkin jos niitä pitää jossain tietyssä paikassa, niin se on älyttömän hankalaa ja ärsyttävää niitä sitten yrittää saada takaisin sinne, missä niitä säilyttää niin sanotusti. Mutta ei siitä sitten sen enempää. Missäs mulla on kiveä? Täällä on kiveä. Laitetaan lisää kiveä sinne ja gravelia nyt ei noin paljon ainakaan missään tarvii, mutta laitan nyt vielä tonne. Mä oon vähän tämmönen, että mä en malta mitään heittää pois, vaikka en koskaan tulisi tarvii. Mä nuolia voisi tehdä, mutta en mä tarvii nyt, niin... Ei sitten muuta kuin... ensi kertaan taas. Kiitos kun katsoit, jos katsoit.